lower hand, rotate hand, mouse, bla bla bla. Eli mitä me tehdään on, me tehdään heart transplantti. Näin. Ottiks ei? Katsotaas mitä täältä... Täältä löytyy täältä... Noi, hienosti. Ei, nyt minun käsi on siitä läpi käsi. Pyhitään sinne enää vähän... Asso, ettei tule räkä. Pystynköhän mä vaan ottamaan sen tuolta? Anteeksi, saisinko... Jos mä en otan sen täältä. Kodittaako herran nenän päätä? Antakaas kun rapsutan. Kutsi, kutsi, kutsi. Mikä toi on? Toi. Mikä toi on? Millä mä saan nää niinku... Mikä? Vittaa tää fysiikkamoottori on aivan jäätävän hieno. Okei. Okay. Katsotaan jos se lähtis tän kanssa. Mä vissiin Villelle nyt vähän määrään paikkaan, koska se menettää verta. Mitä? En mä tee mitään! Kaveri kuolee mun edessäni. Kuinka sahaa käytän? He's a lumberjack and he's okay. No, sahaa se nyt paskaks! Älä sinä näytä minulle keskisormea sinä. No mitä helvet? Pistetään se sinne. Tämä ei toimi nyt yhtään. No se on vittu bonesaw. Mikä muu siinä voi mennä? Ei tulepas takaisin sinne. Ei sinne mennyt. No siis mun täytyy päästä luun läpi. Scabble! Scabble. Take scabble. Ota scabble! You need to take scabble. Miten tästä kuinka tartun esineisiin? No niin. Scabble! Kuole. Ei sitten. Mihin se meni? Mihin se scabble meni? Käännä sitä! Ei vasaraa noin oteta. No niin. Oh, oh, I got it! Ei se mennä rikki. Ei kun jää tälleen. Ups. Okei. No jos mä säästän nämä loot. Ja tota... Ei siis, ei tässä mitään vielä. Kyllä me pystytään korjaamaan tätä tilanne. Ei se ollut niin paha kuin mä ajattelin se damage. Niin tota... Hiljaa. Time is of the essence. Juus pora. Ei, en kynää halua käyttää nyt. Nyt ei ole merkintöjen aika. Lopettaisi nyt sen kynän ottaminen koko ajan. No, otetaan... No okei, nyt pikkasen proseduurista niin tota, erotaan, niin otetaan tää hetkeksi pois. Vaikka niin ei periaatteessa olisi tehdä. Ja tota... Otetaan tää kans. No, otan jotain sieltä, herranjumala. Se on mikäkin sakeli leekolatikko tää jätkä. Missä se mun scalpel nyt on, tota noin nas? Erittäin paljon tarvitsen. Ei, se oli varaskäupol! Voi perse! Hiljaa radio! Tossa! No niin, siinä on skäuppaleja. Oiko tossa osas ottaa se oikein? Nyt varovasti. Valtimo! Me pystytään tähän. Älä nyt perkele sitä sydän! Mistä se meni läpi? No niin. Kunhan nyt viilas sydäntä, niin kaikki oikein. Oikein hyvin. Sinne niin. Ups, vähän väärä vaikka. No onneksi ei menettänyt hirveästi. Sitten niin... Leikkaa sen irti, herran jumala, se ei noin voi... Noniin, oi, we got this. Me pystytään siihen. Sieltä niin... Oi, noniin, ja nyt pois se sieltä, älä puukota sitä. Ota se... Tartu siihen sydämeen nyt perkele ja revi se irti. Nyt se sydän irti, perkele! Eikö ihmisillä ole kaksi sydäntä? Jos mä vaan laitan sen tuohon viereen. Kaksi sydäntä. Sit se voi rakastaa tuplasti. Wow. Sit se voi rakastaa tyttöjä ja poikia. No vittu, revi se nyt irti! Mitä hyötyä tästä kädestä. Eli, missä se on kiinni? Kerro mulle. Millä mä revin sen irti sieltä?
Tarvitaan nyt sitä vasaraa. Missä? Ei siinä olisi mitään kiinni enää. Se ei vaan suostu. Noni, nyt se lähti liikkeelle. Mulla on vielä hyviä aikaa. Mulla... Kaverilla on verta vaikka muille jakaa, saatana. Ota se, herran jumala, että sä saat vammana. Ollaan vähän kännissä eilen. Mitä sun kädellekin nyt tapahtuu? Voi vittu, sinne putos muuten yksi tommonen. Missä se on kiinni? Mitä mun täytyy tehdä sydämelle, perkele? Pistetäs vähän hemoa tonne tota. Tää saattaa pistää teitä, hyvä herra, pikkasen. Noin nikkäästi ja... Aha, ei sitten. Kuinkas tällaista edes käytetään? Judo chop! Judo chop! Mun kehostani puuttuu sydän ja mä tarvin sellaisen. Miten päin se laitetaan? Mitenkö tämä sotku siivotaan ensin vai? Ilmeisesti tämä ei riitä, että minä vain pistän sen sydämen tuohon. Minä olen lääkäri eikä mikään järjestäjä, perkele, kirjastojärjestäjä tai siivoaja. Jätän sen siivoajalle. Kato, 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 kato. Yes. I'm sure he'll live. A++. Yes! Like a boss.